Annan puheenvuoro Eemille. Ole hyvä. Kiitos Dennis ja kiitos kaikille, kun olette saapuneet paikalle kuulemaan puurakentamisen epistolaa. Niin minä laitan tuosta ruudun jakoon ja käydään aiheeseen kiinni. Dennis siinä vähän esittelikin. Minä olen Emil Jansson ja puurakenteiden erityisasiantuntija on hieno titteli ja Ramboll Finland on nykyinen työnantaja. Tuossa on vähän meikäläisen taustaa. Puutuotetekniikasta on oppini käynyt ja rakennetekniikkaa siinä sivussa. Ja sitten on kirjava työhistoria tutkijan ja arkkitehtitoimiston ja rakennesuunnittelun kautta. Ja teen sitten parhaalla jatko-opintoja myös Aalto-yliopistossa ja sitten on uusimpana keikkahommana tullut tuommoinen tuntiopettajan pesti puurakenteiden jatkokoulutusta Novia AMK:ssa. Sellainen tausta. Tänään puhutaan tästä tietomallintamisesta ja rakennushankkeiden vähähiilisyydestä ja siinä on ehkä tämmöisiä isoja teemoja, on tämä suunnittelu ja pitäisi enemmän aina puhua myös siitä suunnittelusta, että mitä se suunnittelu oikeastaan pitää sisällään ja sitten on hankkeen ohjaus ja johtaminen, että suunnittelu on ohjattava ja hanketta on johdettava ja kaikki nämä pyörii tässä kehässä. Sitten tässä oli teemana vielä tällainen kuin EPD-asia ja oli toiveena, että vähän sivuttaisi tätä, että miten tämmöisen yksittäisen rakennustuotteiden tai tuotteiden EPD, tätä ympäristöselostetta voidaan ottaa huomioon mallintamisessa ja rakennusten suunnittelussa. Niin katsotaan, onko onnistunut sivuamaan tätä aihetta riittävästi. Tämän päivän esityksen agendana on tämmöisen johdannon kautta. Käydään karkeasti läpi, että mitä on BIM, eli tietomallintaminen, ja sitten vähän, että mitä hyötyjä sillä voi nähdä puutuotteille ja ylipäätään rakennushankkeelle. Sitten vilautan tuommoista pohdintaa, että mitä nämä kehityssuunnat tässä aihepiirissä tulee varmasti olemaan, tai ainakin minun näkemykseni mukaan, että mitä tässä isossa kuvassa varmasti vielä tapahtuu. Sitten tehdään pieniä päätelmiä ja lopuksi on aikaa kysymyksillä. Hypätään tuonne johdantoaiheeseen. Tietomallintaminenhan on tehokas tämmöinen, sanotaan, että se on työkalu, ohjauskeino ja tätä nykyään melkein välttämättömyys vähänkään monimutkaisemmalle ja sanotaan pihavarastoa monimutkaisemmalle rakennushankkeelle. Elikkä se suunnittelijalle se on tapa tehdä töitä, mutta se on myös sitten sille rakennushankkeelle tapa taltioida se, mitä ollaan tekemässä ja lopulta se, mitä tehtiin. BIMin käyttäminen puutuotteiden sisällyttämiseksi rakennussuunnitteluun, niin siinä on tarjolla tämmöisiä etuja, jotka näkyy kestävyydessä. Onko se nyt sitten tällainen, miten sen sanoisi, vihreät arvot kestävyys, mutta myös tämmöinen rakenteellinen kestävyys, että kustannussäästöjä ja tehokkuutta tarjolla. Eli nämä kaikki on sellaisia alhaalla roikkuvia hedelmiä, niihin kannattaa vähän kurkottaa. Sitten tämmöinen pieni yleiskatsaus BIMistä, että mitä se puutuotteella oikeastaan rakennussuunnittelussa tarkoittaa ja sitten vähän esimerkkejä, miten sitä BIMia voidaan käyttää puutuotteiden sisällyttämiseksi suunnitelmiin. Eli BIM, päivän sana. BIM on määritelty, se on hirveän tekninen asia, mutta siitä on etua, että ymmärtää sen isossa viitekehyksessä. BIM on iso semmoinen niin kuin sateenvarjotermi, jonka alle tippuu paljon pieniä asioita ja se jatkuu sinne ihan semmoiseen koodinpätkään ja konekieleen. Mutta isossa kuvassa niin se on rakennuksen fyysisten ja toiminnallisten ominaisuuksien digitaalinen esitys. Ja sen tarkoitus on mahdollistaa tietojen jakaminen hankkeen sidosryhmien kesken. Tämä on se iso asia, mistä puhutaan, kun BIMistä keskustellaan. Se on siis digitaalinen esitys rakennuksesta.
Eli tämä prosessi alkaa siitä, että on jonkinnäköinen tuhru piirretty paperille ja ajatellaan, että tästä se talo syntyy. Usein se on arkkitehti tai kuka sitä rakennusta nyt sitten hahmottelee alkuvaiheessa. Tässä vaiheessa BIMin rooli on aika pieni, mutta tässä vaiheessa se olisi myös tärkeää tiedostaa, että ehkä me tarvitaan tässä myös BIMiä. Koska tässä vaiheessa, aina kun ruvetaan tuottamaan tietoa, niin se olisi hyvä saada talteen ja sen parempaa tapaa rakennuksen tietojen tallentamiseen ei ole vielä keksitty kuin BIM. Eli sen sijaan, että ne on ranskalaisia viivoja jossain muistivihossa, niin ne sisällytettäisiin ne ajatukset, päätökset ja ratkaisut sinne tietomalliin. Tätä jalostetaan tätä piirustusta ja nyt se alkaa muistuttaa jo taloa ja sillä on tullut muotoja, jotain juttuja siellä on jo päätetty. Ja edelleen se tietomallin sisältö kasvaa. Se ei siis ole sellainen, niin kuin voisi ajatella suunnittelu. Jonkun mielestä voisi olla niinkin, että laitetaan kynää paperin nurkkaan ja aletaan piirtämään siitä valmista, vaan ei. Se menee enemmänkin niin, että se sama talo suunnitellaan sen hankkeen aikana ehkä 10 kertaa uudelleen. Tavallaan tehdään siihen pyyhkäisyjä ja se tieto tarkentuu ja epätarkkaa objektia ja asiaa ja geometriaa poistetaan sieltä ja korvataan tarkemmalla ja tarkemmalla. Nyt tuodaan sinne sitä tietoa. Pidetään sitä tietoa niin kuin digitaalisesti hallinnassa yhdessä alustassa, johon kaikilla on pääsy. Sen tiedon jakamiseen on erilaisia keinoja. Suunnittelijat käyttää ikään kuin natiiviohjelmistoja ja sitten sieltä saa ulos semmoisen kuin IFC, joka on vaikka ilmaisilla työkaluilla avattava 3D-malli, josta osoittamalla saa niitä tietoja irti, mitä sinne on syötetty. Jos sinne ei ole syötetty mitään tietoja, niin sitten se on vain 3D-kalikka, jossa ei ole suurempaa järkeä, mutta kun siellä on sitä tietoa on ladattu tarpeeksi siihen malliin ja siitä muodostuu ikään kuin rakennemalli, arkkitehtimalli ja kaikki tekniikkamallit yhdistyy siinä saumattomasti. Tällaisella mallilla pystyy esimerkiksi louhimaan merkittäviä tietoja siitä hankkeesta, eli ne on sitten vain semmoisia käytännössä tietokanta-ajoja sille, joka sitä haluaa selvittää, että montako metriä, juoksumetriä on nyt vaikka ikkunaa tässä kohteessa ja muuta, että siitä voi tehdä niin kuin älykkäitä laskelmia ja tämä on se perimmäinen tarkoitus. BIMin hyötyjä, jos ajatellaan ihan erityisesti vähähiilisten rakennushankkeiden suunnittelua ja hallintaa, niin se BIM parantaa sidosryhmien välistä yhteistyötä sen sijaan, että jouduttaisiin keskittymään tiedon siirtoon ihan erityisesti, niin se tiedonsiirto tapahtuu siinä suunnittelun lomassa ja voidaan keskittyä päätösten tekoon. Se vähentää virheitä ja jälkitöitä, niihin päästään kiinni paljon varhaisemmassa vaiheessa. Aina tulee jotain väärinymmärryksiä tai sekaannuksia, mutta kun kaikki on tehty digitaalisesti ensin, ikään kuin rakennettu, niin se muutosten hallinta on paljon koordinoidumpaa. Ei ole kenenkään yksittäisen ihmisen takana se, että vaikka joku hallittu korjaus tai muutos siirtyy kaikille, vaan se menee sen BIMin tietomallin kautta automaattisesti kaikille se tieto samansisältöisenä ja samannäköisenä. Sitten tällä pystyy, tämä on niin kuin tavallaan se, millä voi mittaroida sitä rakennusta ennen kuin se on rakennettu, että päästään optimoimaan niitä se rakennuksen itsensä ja sitten sen rakentamisen suorituskykyä. Tärkeitä juttuja. Sitten poraudutaan vähän tuonne BIMin hyötyihin puutuotteille. Miten tätä BIMia voidaan käyttää sitten puutuotteiden mallintamiseen rakennussuunnittelussa? Tämän BIMin luonteeseen kuuluu tämmöinen jatkuva tietokannan ylläpito rakennusmuodossa. Ja jotta voidaan tehdä päätöksiä, jotka perustuu tietoon, puutuotteiden käytössä niin kuin siinä suunnittelun aikana, niin siellä on erilaisia sidosryhmiä, jotka kytkeytyy tähän päätöksentekoon ja myös tähän suunnitteluprosessiin. Siellä on rakennuttajia, investoreita, urakoitsijat ja rakentajat ja valvovat viranomaiset ynnä muut. Voi olla myös rakennuttajien nimeämiä valvojia.
ja sitten on suunnittelijoita. Lopuksi vielä tapahtuu jonkinlaista tilastointia, joka on sitten jonkun hallussa. Jotta tätä puutuotteiden sisällyttäminen sinne suunnitteluun onnistuu, niin tällainen hunajakenno täytyy ikään kuin saattaa yhden pöydän ääreen ja saada keskustelemaan samasta asiasta. Mikä sitten on se, mistä pitää keskustella puutuotteiden vahvuuksista vähähiilisissä rakennuksissa? Ollaan päästy tuolla konklaavilla nyt vaikka siihen näkemykseen, että vähähiilinen rakennus on se, mitä me ollaan rakentamassa. Ja puu on todennäköisesti noussut keskustelussa esiin. No, mitä perusteita sille sitten yleensä esitetään? Puutuotteet on uusiutuva luonnonvara, silloin vähäinen hiilisisältö, tämä on kiistaton asia. Ja se tarjoaa sitten lukuisia etuja teollisen esivalmistuksen kannalta. Eli silloin niin kuin hyvät ominaisuudet ja sen käyttö tukee tällaista vähähiilistä rakentamista niin kuin prosessinakin. Siihen sisältyy myös sitten näitä pehmeitä arvoja, jotka yleensä sanotaan sivulauseissa, mutta ne on kuitenkin sellaisia arvoja, joita muilla rakennusmateriaaleilla ei välttämättä ole. Avataan vähän, mitä tämä teollinen esivalmistus sitten tarkoittaa ja miten tämä kytkeytyy BIMiin. Teollinen esivalmistus on sitä, että asioita tehdään tehtaassa teollisilla prosesseilla eikä niinkään työmaalla hallitun sekasorron vallitessa. Ja teollinen esivalmistus se elää siitä tiedosta ja se täytyy olla oikein ja sen täytyy olla selkeästi jäsenneltyä ja kaikkien saatavilla, niin tietomallintaminen on se työkalu, joka tarvitaan. Tämmöinen termi kuin design for manufacturing kannattaa ehkä googlailla tai ottaa selville. Tämä on minusta hyvä termi ja periaate, joka kannattaa omaksua kaikki, jotka puurakentamisen piirissä pyörii. Se tarkoittaa siis sitä, että suunnittelussa otetaan huomioon jo se tuotteen valmistus. Ehkä kaikilla rakennusmateriaaleilla voidaan menetellä niin, että suunnitellaan vain jotain ja sellainen sitten valmistetaan. Ehkä kulurakenne tai joku muu sallii sen, että voi vähän puolettomammin suunnitella, mutta puurakentamisen edut toteutuu vain, jos suunnitellaan sen valmistuksen ehdoilla. Muuten me lähdetään takamatkalta. Eli tämä on tämmöistä kokonaisvaltaista ajattelua, joka tarkoittaa sitä, että tiedonsiirto, hankkeen ohjaus ja suunnittelijan yhteistyö on niin kuin synkronissa ja materiaalitieto on oikein ja löytyy aina oikeasta paikasta. Mitä tämä materiaalitieto sitten tarkoittaa? Materiaalitieto, no, se on sitä, mitä nyt voi kuvitellakin, että mitä se rakennusmateriaali on tai mikä se tuote on ja muuta. Mutta meillä oli tämä teema, tämä EPD, joillekin se on varmaan tuttu ja kaikille ei välttämättä, avataan sitäkin kohta. Mutta on tällaisia, miten sen sanoisi, strukturoituja dokumentteja tai standardiin perustavia juttuja, jotka kytketään näihin materiaaleihin, mistä nyt sitten rakennetaankaan. Ja niitä on tällaisia dokumentteja kuin EPD ja ETA, eli tämmöinen eurooppalainen tuotehyväksyntä ja tietenkin CE-merkinnät ja muut sellaiset. Ja sitten on instansseja, niin kuin vaikka RT, joka yrittää kerätä ja koota ja ohjeistaa näitä aiheita. Ja sitten on tällaisia virallistettuja lähteitä. Tämäkin on ympäristöministeriön ylläpitämä CO-data-tietolähde, joka ikään kuin ammentaa noista muista tiedoista ja kokoaa yhteen ja jossain määrin virallistaa sen tai yhteismitallistaa sen tiedon. Lupasin, että kerron vähän EPD:stäkin. Tästä tulee sitten se oma luentonsa kolmantena, niin ei mene hirveän syvälle, mutta puhutaan siis tuotteen ympäristöselosteesta, joka sisältää tietoa siitä, että mitä se tuote on syönyt ja mitä sen valmistamiseen on kulunut resursseja ja
kuinka se elinkaari, elinkaaripäästöt lasketaan. Tämähän on se hiilijalanjälkiarvion niin kuin keskeinen tietolähde. Ja tämä tarvitaan ehdottomasti, jos halutaan laskea esimerkiksi toteutuneet hiilipäästöt hankkeessa. Eli sen jälkeen, kun se kohde on suunniteltu ja esitetään kysymys, että no kuinka hiiliintensiivinen tämä nyt sitten olikaan, niin EPD:stähän saadaan ne todelliset tuotekohtaiset arvot niille tuotteille, joista EPD on olemassa. Eli tämä EPD liittyy sitten tällaiseen kehään, missä BIM on. BIM on nyt nousemassa isoon rooliin tämän maanrakennuslain myötä ja käsittääkseni sillä uudistuksella, että lähes kaikki kohteet tietomallinnetaan, niin haetaan just tätä tilastointia ja tiedonhallinta hyötyä, eli tulee maanrakennuslain kautta kytköksiä siihen, että meillä on CO2-data, joka on, sisältää sen tuotteiden konservatiivisen hiilijalanjäljen. Sitten on EPD, jotka sisältää sen just yksittäisen tuotteen hiilijalanjälkitiedot. Ja sitten meillä on BIM, joka kerää tämän tiedon ja kytkee nämä yhteen. Eli BIM mahdollistaa tämmöisen reaaliaikaisen hiilijalanjälkiseurannan hankkeessa, mutta sehän ei onnistu, jos ei se malli sisällä ajantasaista tietoa. Eli tämä on suunnitteluorganisaatiossakin vielä vähän uutta, mutta ollaan me nyt jo se laitettu jalalle, että senkin lisäksi, että tarkastellaan sen vaikka rakenteen kestävyys, niin pitää ainakin penkoa se sen hiilijalanjälki. Se on tiedossa. Kaikki tietomallistandardit ei vielä välttämättä ehkä tunnista sitä, eli tämäkin työ on niin kuin vielä prosessissa, että se varmasti sille löytyy lokero sieltä tietomallista, mutta jo pelkästään määrät ja tietomallin olemassaolo on aika iso steppi. Sitten tämä BIM-maailma niin mahdollistaa tällaisen uuden asian kuin suunnitteluautomaatio, joka edesauttaa sitä, että kun sen tietomäärä on suuri, tietomallit on isoja ja siellä on paljon asioita, jotka on ikään kuin paljon liikkuvia osia, niin suunnitteluautomaatiolla voidaan varmistaa sitä, että vaikka joku muutos, vaikka että kaikki rakennuksen vanerilevyt vaihtuu yhtäkkiä toiseen valmistajaan, niin se voidaan ajaa tuollaisella suunnitteluautomaatiotyökalulla, joka nuohoo sen mallin läpi ja vaihtaa ne kaikki sen sijaan, että joku suunnittelijaparkka joutuisi ne kaikki sieltä käymään. Eli tähän niin kuin BIMin ympärillä. BIM on vähän niin kuin tämmöinen moottori, jonka ympärillä pyörii pienempiä rattaita. Kaikki kytkeytyy tuo tiedonvirtaukseen hankkeessa. Ja tiedonvirtaushankkeessa niin on tällainen monisuuntainen keskustelu. Se on suunnittelijat, jotka työskentelee BIMin kanssa. Sitten on valmistajat, jotka tuottaa sitä materiaalitietoa. Nyt täällä on nostettu tuo EPD esiin. Kaikki liikkuu keskenään ja sitten täällä on vielä viranomainen ja sitten vaikka tämä CO2-data ja vaikka lainsäädäntö ja muu. Ja sitten on rakennuttaja, jota kiinnostaa se koko homman hiilijalanjälki. Eli kaikki nämä keskustelee keskenään. Ja jos ajatellaan vaikka, että liikuteltaisiin jotain papereita näiden välillä, piirustuksia joka kerroksesta ja joka talosta ja kaikki suunnittelualat yhdessä, niin se näkee sen mahdottomuuden, ei se toimi sillä lailla, että on oltava tietomallinnettu digitaalinen kopio siitä talosta, josta voidaan sitten ikään kuin tietokantatyökaluilla kalastella sitä tarvittavaa tietoa. Mitä tällä BIMillä sitten tulisi tavoitella hankkeessa? Tehdään tämmöinen hauska kuvaaja tästä. Meillä on päivittyvä tietokanta. Se voi olla tämä BIM, joka nuohoo nämä tuotetiedot ja EPD:t ja etat ja ikään kuin sisällyttää itteensä ja se pyörittää sitä hanketta.
Sitten siellä on tällainen niin kuin rakennustuotteiden ajantasainen tieto, eli se on sitten siinä kytkeytyy siihen kylkeen, eli jotta tuo iso ratas pysyisi liikkeellä, niin täytyy olla ajantasaista tietoa saatavilla, ja se on sekä tuotetoimittajien että hankkeeseen ryhtyvien että suunnittelijoiden kaikkien tämmöinen yhteinen ajuri, että homma luistaa niin kauan kuin tieto pysyy ajantasalla tai ainakin, että se päivityssykli on kaikilla selvillä, että vanhaan tietoon perustuvat päätökset ne ei johda mihinkään hyvään lopputulokseen. Sitten tulee tämä tiedonsiirron automatisaatio ja muutosten hallinta, eli se ottaa virtaa tuolta pyörivästä prosessista ja antaa sen varmuuden, että asiat pysyy hanskassa muuttuvissa tilanteissa, joka nyt on tietenkin tämän BIMin ja tietomallin tämmöisen mukanaan tuoma ilmiö myös, että niihin muutoksiin on helpompi ja herkempi lähteä, mutta täytyy pitää se aina kirkkana mielessä, että se johtaa parempiin projekteihin, parempiin rakennuksiin tai mitä nyt ollaankaan tekemässä. Kaikki pyörii hienosti, kunnes tulee kapuloita rattaisiin. Eihän tämä vielä ihan valmista ole. Mikä tuo muodostuu sitten yleensä jarruksi tai menee tuonne rattaiden väliin, on tämmöinen kuin tämmöisiä tylsiä asioita, että vielä epäkypsä tämä ala. Silloin tiedonsiirtostandardit on vähän hajallaan. Ei ole päästy sopuun siitä, että miten mitäkin kutsutaan. Ei ole yhteisiä käytäntöjä vaikka että mikä on palkin pituus ja leveys ja korkeus. Et jokaisella on vähän eri näkemys siitä. Niin se johtaa sitten sellaisiin niin kuin sen tietokantatyöskentelyn niin kuin hankaluuksiin, että joutuu arvioimaan sen esimerkiksi automaattisesti hankitun datan niin kuin luotettavuutta. Ja se tietysti liittyy tähän, että tuotepaletti on laaja, varsinkin puurakentamisessa, niin jos vertaa betonirakentamiseen, betonissa nyt on aina, että siellä on joku seinä tai lattia tai joku, niin se on nyt suurin piirtein betonia. Se voi sitten, että se on ontelolaatta tai superlaatta tai massiivilaatta tai jotain muuta, mutta ne on aika samanlaisia kaikki ne ratkaisut, mutta jos ajatellaan vaikka puisia välipohjia, niin se voi olla massiivilaatta tai sitten se voi olla erinäinen yhdistelmä pienempiä palikoita ja pulikoita ja levyjä ja eristeitä ja ties mitä. Eli puurakentamisessa tuo tuotepaletti tai tuotespektri on paljon suurempi, niin siihen tuo tietomallintamisstandardit ei ole oikeastaan vielä havahtuneet. Että puurakentaminen vaatisi vähän omanlaisensa lokerot sinne tietomalleihin. Sitten tämmöinen ominaisuuksien yhteismitallistamisen ongelmat, että miten eri asioita kutsutaan, miten eri asioita mitataan ja lasketaan. Mitä kehityssuuntia tässä on nyt sitten ajateltavissa? Noihin edelliseen tuohon kapulaan rattaissa on niin kuin havahduttu ja siihen on tulossa parannusta. On tämmöinen hanke kuin PUBIM, jossa itsekin olen mukana. Se tarkoittaa sitä, että tehdään puutuotteiden tietomallinnuksen niin kuin yhdenmukaistamishanke. Se laaditaan tämmöinen puutuotteiden nimikkeistä ja luettelointiohje. Hirveitä sanahirveitä, mutta käytännössä mitä me siinä tehdään on, että koitetaan päästä sopuun siitä, että ainakin suunnitteluvaiheessa asioita kutsuttaisiin samalla nimillä ja niiden mitat tulee sieltä mallista ulos silleen, että oli se kuka tahansa suunnitellut, niin se yksi mitta tarkoittaa yhtä asiaa, eikä niin, että tarvii arvailla, että keneltä tämä nyt on mahdollisesti tullut tämä suunnitelma ja mitä hän täällä nyt tällä tarkoitetaan. Tämä on puutuoteteollisuus ry:n alaisuudessa tehty hanke ja siinä on sitten jäsenyrityksiä mukana ja konsulttitoimistot A-insinöörit Rambolli ja Svekoni yhteistyössä tätä toteuttaa. Tämä tulee siis viemään tätä alaa nykäyksen eteenpäin. Toinen kehityssuunta, mistä on ollut puhetta, niin on tämmöinen suunnitteluautomaatio. Siellä on tällaisia termejä, kun esimerkiksi algoritminen suunnittelu saattanut tulla jossain esiin. Ja mitä se tarkoittaa on, että tietokone tai ohjelmakoodi tekee
asioita, joita ihminen on aikaisemmin tehnyt käsin. Se ei vähennä sen suunnittelijan roolia siinä, vaan se mahdollistaa sen, että se suunnittelija voi keskittyä laadunvarmistukseen tai niihin tärkeisiin asioihin sen sijaan, että se laskee jotain Excelillä jonkun palkin mittoja, niin kone tekee ne karkeat laskusuoritukset sen puolesta ja suunnittelija voi keskittyä siihen, että asiat on oikein ja esimerkiksi kommunikointiin suunnittelualojen välillä. Mihin se parhaimmillaan johtaa on se, että voi tehdä reaaliaikaisia suunnitelmanmuutoksia ja voi luottaa siihen, että ne suunnitelmanmuutokset tapahtuu oikein. Ja myös se, että hankkeessa ei ajauduta sellaiseen tilanteeseen, että me ei nyt voida tutkia jotain eri vaihtoehtoa, vaikka aavistettaisiin, että se on parempi, vaan sen takia, että siihen ei ole aikaa. Eli tällainen suunnitteluautomaatio tulee parantamaan rakentamisen laatua väistämättä. Mutta sillehän niin kuin edellytys on tämä, että on tämmöinen luotettava ja ajantasainen ja organisoitu datarakenne siinä hankkeessa, että yhtä lailla BIM kytkeytyy tähän. Ja tästä nyt suunnitteluautomaatiosta esimerkki on tällainen, että on itse asiassa meidän töissä niin on jo viety aika pitkälle ja tämä puurakentaminen on itse asiassa toiminut tässä vähän semmoisen koealustana ja mitä suunnitteluautomaatiolla on mahdollista toteuttaa, niin on vaikka että se kone miettii, että miten pilarikoko määräytyy, miten palkkikoko määräytyy ja miten tämmöinen rakennuksen gridi, tämmöinen moduulijako, mitkä sen reunaehdot on ja sitten jopa kustannuksia ja hiilijalanjälkeä otetaan huomioon ja sitten lopuksi vielä, että miten tämmöinen arkkitehtoninen puoli siinä ratkeaa, niin käsinhän näitä on tutkittu niin kauan kuin rakennuksia on suunniteltu, niin niitä voi tutkia vaikka yksi tai sitten jos on hirveästi rahaa, niin voi tutkia vaikka 5 vaihtoehtoa ja aikaa meni kuukausitolkulla ja taustalla on tieto se, että näitä kombinaatioita ja vaihtoehtoja on sadasta ennää, eli vaikka miljoona eri ratkaisua. Totta kai kokemuksella voi sanoa, että jotkut on aika johonkin suuntaan sitä pystyy viemään niin kuin kokemukseen perustuen tai muuten, mutta ikinä ei olla siinä tilanteessa, että voitaisiin tutkia, niin kuin, että miten se oikeasti kannattaisi tehdä. Kun otetaan tämä suunnitteluautomaatio siihen mukaan, algoritmit tekee ison osan siitä työstä. Ei tarvitse antaa kuin lähtötietoja, niin se kone tutkii ne kaikki. Saadaan selkeä tulosta. Ja se etenee työkalun toiminta vaikka näin, että sille annetaan rakennuksen muoto ja tietyt tavoitteet ja muuttumattomat alueet. Ja sitten sillä annetaan tieto kuormituksista ja ratkaistaan sitä rakennusta. Tai se tarvii tietoa vaan, että mitä pilaria tai mitä materiaaleja sinne nyt laitetaan ja minkälaista välipohjaa. Ja työkalulla on sitten jonkinlainen käsitys siitä, että mikä on taloudellisesti järkevää ja kannattavaa ja näillä lähtötiedolla se niin kuin murskaa kaikki vaihtoehdot ja tuottaa tämän tietomallin ja mitä tästä hyödytään, niin on se, että vaihtoehtoja tuli tutkittu kaikki, ei tarvinnut perustaa päätöksiä johonkin anekdoottiin, että edellisessä hankkeessa tehtiin niin ja se oli hirveän hyvä tai hirveän huono. Ja sitten kaiken lisäksi voidaan tehdä päätöksiä siihen nähden, että mitä asioita halutaan painottaa siinä ratkaisussa. Että kiinnostaako meitä, että onko vaikka hiilijalanjälki nyt kaikkein tärkein asia, niin sitten ratkaistaan se rakennus niin, että se hiilijalanjälki on minimi. Ja sitten voidaan sitten painottaa vähän, että no ei se sais olla aika hiilitaloudellinen, mutta myös rahallisesti järkevä, niin se saadaan sinne niin kuin numeerisesti annettua nämä tavoitteet. Mitä tästä voisi sitten päätellä? Tietomallintaminen tarjoaa keinon siirtyä tällaisesta yleisestä hajaannuksesta datan levällään olemisesta, niin suunnittelu pystyy jo siihen, että data muuttuu
informaatioksi, eli näillä datapisteillä on jotain sisältöä. Ja sitten oppineisuus on kaiketi sitä, että tiedetään, miten ne palikat kytkeytyy ja data alkaa muodostamaan rakenteita, mutta BIM tavallaan vauhdittaa sen niin, että tietomallintamisella päästään tätä hajanaisesta datasta tuonne viisauden piiriin, eli löydetään niitä reittejä ja rakenteita, jotka on oleellista sen rakennuksen onnistumisen kannalta. Eli BIM ei tee suunnittelua, BIM ei tee päätöksiä, mutta se tarjoaa mahdollisuuden siihen valaistumiseen, valistuneiden päätösten tekemiseen, sanotaan näin. Eli BIM on tehokas väline puutuotteiden sisällyttämiseksi rakennussuunnitteluun. Se on tehokkuuden kannalta se on oleellista, että päätökset on tehty siinä vaiheessa, kun suunnittelu tosissaan alkaa. Ja jos ne puutuotteita on tarkoitus saada, niin jos ne päätyy BIM-malliin, niin on tietenkin paljon todennäköisempää, että ne päätyy myös sinne rakennukseen. Ja mitä se vaatii? No se vaatii, että suunnittelijoilla on tieto siitä, että mikä tuote se on ja mitä se on syönyt ja miten sen kanssa toimitaan. BIMin merkitys rakennusalalla kasvaa ihan väistämättä nyt tämän maanrakennuslain uudistuksen myötä. Ja se auttaa sitten luomaan kestäviä vähähiilisiä rakennuksia, joissa käytetään puutuotteita. BIMin merkitys kestävien rakennusten luomisessa, se nojaa tuotetoimittajien aktiivisuuteen, eli suunnittelijat ei sitä tietoa sinne voi tuottaa, vaan se on annettava suunnittelijoille. Ja siinä on sitten tämä tiedon ajantasaisuus, EPD:t ja kaikki muut täytyy olla päivitettynä, tai se koko korttitalo ikään kuin kaatuu. Se elää siitä ajantasaisesta tiedosta. Tollainen yhteenveto. Nyt voisi olla hyvä hetki, jos siellä on kysymyksiä tullut. Kysymyksiä ei näytä olevan chatissa vielä, mutta tosiaan tässä vaiheessa pyydä osallistujia, että kirjoitelkaa tosiaan, jos tulee aiheeseen liittyvää kommenttia tai kysymystä, niin tuonne chatin puolelle, niin mä tosiaan luen niitä sieltä sitten ääneen. Itse haluaisin ehkä tässä vaiheessa tosiaan myös korostaa sitä, että ihan puutuoteala yritystenkin on hyvä tiedostaa tähän BIM-tietomalliin liittyvät mahdollisuudet ja tosiaan aika paljon Suomessakin on jo puurakentamiseen liittyviä sanotaanko merkkikohteita, missä on hyödynnetty tietomallintamisen mahdollisuuksia hyvin pitkälle. Ja tästä nyt esimerkkinä vaikka viime vuoden puupalkinnon voitto, eli toi Helsinki-Vantaan lentokentän T2-terminaali, se sisäkatto, joka tosiaan siellä pitkälti mallinnuksen ansiosta onnistuttiin elementoimaan se CLT-rakenteinen alakatto ja juuri vielä niinkin tarkka, että se on ihan kalustepuusepä tarkkuudella tehty ja tosiaan ne elementit sitten valmistettiin tuolla Raisiossa Raision puusepät Oyn toimesta ja he myös olivat mukana siinä tietomallintamisessa. Ja toinen esimerkki nyt on myös sitten toi Oodi, missä se sisääntulo kaareva julkisivu, niin pystyttiin laserkeilaamaan, eli tuottamaan ihan todellisuuteen perustavaa tietomallia sen pohjalta sitten suunnittelemaan se kaarevan puujulkisivuelementointi, eli sekin on myös tehty elementeillä esivalmistettu hyvinkin isoja kappaleita ja paikalla hyvin tai mahdollisesti hyvin nopean paikalla rakentamisen.
No täältä on, tuli nyt yksi kysymys ja tosiaan sellainen kuin miten näette geneeristen BIMien tulevaisuuden vai onko geneeriset BIMit vain välivaihe eksakteihin tuotekohtaisiin BIMeihin? Joo, se on, siihenpä ei ole sellaista viisasten kiveä, että olisi hyvä, että hankkeissa opitaan se, että mikä se on se vaatimustaso ja pyrkimys siinä hankkeessa, että se jokaisen ruuvin ja nippelin mallintaminen johonkin maitolaituriin niin ei ole välttämättä niin kuin järkevää tai tuota kenellekään mitään, vaan siinä olisi tärkeää käydä siinä alussa sellainen vakava keskustelu siitä, että mitä sillä tietomallilla oikeastaan halutaan lopulta tehdä ja mitä sen pitäisi ehdottomasti sisältää ja mitä sen ei tarvitse sisältää. Joskus riittää vaan, että siinä on geometria oikein. Sitten jos on vähänkään ylevämpiä tavoitteita, niin lisätä sitä tietomäärää sitä aina pykälittäin. Isommissa hankkeissa niin siis otetaan usein mukaan niin kuin tietomallikoordinaattori, jonka leipälaji on tavallaan tarkkailla sitä, että mikä asetetaan se tietomallin tarkkuuden tasoksi ja mihin asti kukakin mallintaa. Se, että suoraan sanottuna en osaa nyt sanoa, että miten maanrakennuslain uudistus on määrittänyt sen, että kuinka paljon tietoa tai mikä se lopullinen rajanveto mahtaa olla tietomallintamisessa, jos esimerkiksi haetaan rakennuslupaa tietomallilla, niin toivoa sopii, että se on siellä hyvinkin tarkkaan määritettynä, koska muuten tulee hajanaisia hakemuksia ja syvää hämmennystä kautta linjaa. Kiitoksia. Ja siinäkin taisi tulla vastaus jo seuraavaankin kysymykseen, mitä olit chatissa kirjoitettuna. Miten muuten puhut toista, että erilaisilla algoritmeilla, kun puhutaan kuitenkin tietomallista, niin saadaan ajettua erilaisia tietokantoja, niin nyt kun on ollut kovassa keskustelussa toi tekoäly ja erilaiset tekstipohjaiset sovellukset on yleistynyt, niin ootko tietoinen, että kuinka pitkälle tai kuinka aktiivista tällä hetkellä on sitten tekoälyn liittäminen näihin BIM-malleihin? Varmasti jotkut toimijat on jo varmasti aloittaneet sen pohdinnan, että mitä sillä voidaan hyödyntää. Itse olen aiheeseen jonkin verran vaan harrastuneisuuttani perehtynyt ja se, että tekoäly otetaan mukaan, niin sillä voidaan, mitä se mahdollistaa, on niin kuin isojen tietomäärien läpikäynnin järkevässä aikataulussa. Eli se tuo mukaansa just sitä interaktiivisuutta tuohon suunnitteluun sen sijaan, että joku vetäytyy 8 viikoksi jonnekin suunnittelukomeroon, niin voidaan vaikka kokouksen aikana ajaa läpi vaikka joku materiaaliluettelo rakennuksesta ja sitten tekoälymallille on kerrottu, että tämä on nyt toimistorakennus ja siinä on tällaiset materiaalit, niin nouseeko tästä esiin jotain poikkeavaa. Se voi niin kuin kahlata sen listan läpi ja ihmetellä, että minkä takia täällä on vaikka terästä nyt näin paljon, joka nostaa esiin niin kuin tällaisia relevantteja kysymyksiä, jotka saattaa tavallaan niin kuin ihmistarkastelussa niin jäädä helposti huomioimatta, kun datapisteitä on paljon. Eli se mahdollistaa tämmöistä laadun varmistamista ja ohjausta ja edelleen siirtää sitten taas semmoista niin kuin tylsää konemaista työtä pois niin kuin suunnittelijoilta ja pystyy keskittymään sellaisiin niin kuin isompiin asioihin ja tavoitteiden asetantaan. On ihan tosi kiinnostava aihe, koska se on tavallaan niin kuin tietojen käsittelyyn seuraava suuri harppaus. Että
että miten se nyt sitten kytketään puhtaasti PIM-malliin, niin sitä ei vielä osaa arvata, mutta kyllä jossain vaiheessa tullaan näkemään niin, että sä voit kirjoittaa tekstimuodossa, että piirrä minulle tämän ja tämän näköinen talo, niin sitten se vaan tekee sen. No kyllä, ja mikä ennen olet joskus kaukana tulevaisuudessa, niin nyt ei välttämättä joudu edes kovin kauan enää odottamaan, että pääsee kokeilemaan ainakin ensimmäisiä versioita, onko ne sitten kuinka toimivia, kuinka luotettavaa se tieto, niin se jää sitten nähtäväksi ja miten se sitten mahdollisesti hioutuu. No täällä tuli myös sitten hieman jatkokysymystä, eli tuohon, että miten BIM-menettelyt liittyy rakennuslainsäädäntöön ja varsinkin niiden muutoksiin tässä uusissa tulevissa laissa ja muutoksissa, niin onko jotain muita lakeja kuin pelkästään rakennuslaki, joka vaikuttaa BIM-mallin luomiseen? Vai onko sillä liityntäkohtaa myös johonkin muuhun lainsäädäntöön? Ei suoranaisesti. Kyllä toi on varmaan jonkinlainen päänavaus nyt tämä maanrakennuslain uudistus ja mitä se nyt sitten tuleekaan BIMin osalta vaatimaan, että toistaiseksihan sitä ei ole vaadittu, mutta se on orgaanisesti kasvanut siihen pisteeseen, että hyvin vaikea sun on oikeastaan enää hanketta toteuttaa ilman tietomallintamista, että jos on vähänkään merkittävämpi, että oma katutalo nyt saattaisi vielä tasokuvilla mennä, mutta BIMi rupeaa tulemaan siitä, että suunnittelutyökalut toimii ikään kuin vähän sen kautta, että niin se vaan menee, mutta en näkisi, että kytkeytyy mihinkään muuhun normistoon. Eurokoodi puurakentamisen osalta on, tai puurakenteiden osalta on päivittymässä ja tulee ajoittumaan aika liki samaan kohtaan kuin tuo maanrakennuslain uudistus. Tarkoittaa sitä, että puurakentaminen hetken aikaa aikamoisessa myllerryksessä, mutta ei siellä oteta kantaa siihen, että miten suunnitelmat esitetään. Siitähän periaatteessa BIMissä kuitenkin on kyse enemmän. Siellä on se, että kuinka se kalikka sinne mitoitetaan vaikka.